Vespa tässä, morjes. 5D-logikirjaa, jatketaan taas sitten osa jotain. Onko tämä nyt 17 vai onko mä nyt laskuissa mukana pysynyt? Joka tapauksessa tuossa oli, no mä tähän alkuun kerran vähän olin eilen tuolla Turussa kivipainossa, tämmöisissä reiveissä, missä oli tämmöistä teknomusiikkia. Mä en tiedä mihin sarjaan, se oli jotain hard technoa tai jotain käsittääkseni. No kuitenkin. Oli mielenkiintoista, että siellä olin selvinpäin ja on jatkunut hyvin nämä projektit. En ole juonut tosiaan alkoholia nyt, onko tässä mennyt 7 viikkoa tai jotain. Ja en myöskään polttanut tupakkaa siellä. Et mä olin ostanut semmoisen sähkörööki jutun ja sillä sitten korvasin sitä. Mun piti ostaa semmoinen nikotiiniton, mutta niitä ei myyty siellä liikkeessä, missä mä kävin hakeessa. Niin siinä nyt oli jonkun verran nikotiinia. Mutta tietysti ei ole niitä, ainakaan niitä tupakan sivutuotteita, häkää ja niitä muita myrkkyjä, mitä siinä tupakassa sitten on vielä, mitä ei siinä askissa edes mainita, mutta siinähän on niinku se savussa tulevan niinku myrkyn, eli palamistuotteen, eli häkää ja nää, mutta sitten siinä on 100 muuta myrkkyä, mitä siinä on, kaikki jotenkin toivittuja tämmöisiä, mitä ei niinku, mistä ei edes puhuta. Mutta joo, anyways, niin sain sen korvattua sitten sillä sähkörökillä ja sitä jonkun verran siellä pyössyttelin, niin olin selvinpäin ja oli hyvät meiningit kyllä ja kesti jonkun aikaa lämmetä siihen tilaan, että vähän jännitti ja sitten kun mä olin vähän yksin niin kuin pyörin siellä muuta, niin oli semmoinen tietynlainen jännä energia siinä. Sitten yksi kaveri tosiaan tuli sinne, niin oli sitä vähän parempi olla siellä ja sitten pikkuhiljaa lämpäsin siihen tilaan myös sitten. Ja tykkään kyllä yksinkin pyöriä ja sitten en mä koko ajan sen kanssa siinä ollut. Välillä oltiin, niin kun mentiin johonkin saman mestaan, kun siellä oli monta eri puolta. Niin. Ja sitten välillä olin yksin jossain ja tälleen, että tykkään sitä omasta energiasta myös. Mä tein siitä vähän semmoista tuonne Instagramin puolelle, niin se näkyy siellä vissiin nyt sitten tämän päivän tuonne ensaamu viiteen asti, kun hän näkyy 24 tuntia siellä storeissa. Niin käykää siellä mun Instan puolella katsoa, jos kiinnostaa. Niin tuolla alhaalla on noi kaikki linkit videolla, niin kuin aina, niin siellä on se Instagrami myös. Jos se kiinnostaa, mä en jaksa nyt tähän vetää sitä blogia uudestaan, tai voisin tehdä, mutta mä ajattelin, että tämä on nyt 5D-logikirja, niin en keskity siihen sen enempää. Mutta tosiaan sen jälkeen sitten, eli siinä oli aika hyvä semmoista niin kuin mentaalista työskentelyä myös olla selvinpäin, ja niin kuin löytyi hyviä leveleitä, pystyi olemaan vaan silleen, että ei niin kuin välitä mistään, eikä välitä edes, ei välitä siitäkään, että ei välitä, tai pitäisikö välittää, niin kuin vaan on, tiedätkö sä. Että okei, väli tulee niitä ajatuksia tälleen ja sitten taas on. Mutta joo, niin sen jälkeen sitten menin, no tietysti normaalisti tulin kotiin ja menin nukkumaan sitten. Nukahdin joskus varmaan 6 aikaa aamulla vastaan, mutta kuitenkin niin sitten siellä sitten seikkaili astraalissa taas. Eli mä ajattelin siitä nyt sitten päivittää. Eli mulle näytettiin taas uusia juttuja, eli nämä on taas semmoisia, että kun puhutaan valkineista esimerkiksi, jos et tiedä, niin valkiin on semmoinen termi, joka eli maapallolla elää joku normi ihminen ja sitten sanotaan, että se on vaikka 30 asti niin kuin ollut sillä, että se ei ole niin kuin pärjännyt elämässä ja muuta. Ja sitten yhtäkkiä se tulee iso elämänmuutos ja sitten tulee joku sinfoniaorkesterin päällikkö ja tälleen, ja se on niin kuin se persoona on täysin muuttunut ja kaikkea. Ja niin monesti puhutaan valkiinista, eli se sielu, vanha sielu lähtee ja uusi tulee tilalle. Nämä on todella harvinaisia silleen, mutta näin tapahtuu. Ja se henkilö on sitä itse myös tietoinen, että niin kuin yleensä että se on, näin on tapahtunut käsittääkseni. Mä en tiedä, voiko se tapahtua tiedottomastikin, että sillä jäisi vanhan tyypin muistot, mutta yleensä se niin kuin vähän alkaa niin kuin tyhjältä sleitiltä. Eli koska mehän ollaan oikeasti sielu, eli tietoisuus. Tämä on nyt vain yksi peli, mitä me pelataan. Vähän sama, jos sä pelaisit nyt GTA Vitosta, ja sitten siellä kaikki olisi pelannut sitä GTA Vitosta ja se olisi silleen, että ei muistaisi muita pelejä, mitä ne on pelannut. Se olisi vain, että tämä on vain peli, tämä on GTA Vito, tämä on ainut, niin kuin ei ole muuta. Ja ne identifioituisi siihen hahmoon, mikä siinä pelissä on, koska siinä ei pysty vaihtamaan hahmoa. Niin ne identifioituisi aina siihen hahmoon, että se on se hahmo ja hän on se tyyppi, mikä siinä pelissä. No sitten jos siihen tuotaisikin ominaisuus, että se voikin vaihtaa hahmoa, niin sitten sä et identifioisiko enää siihen sun pukuun, mikä sä oot, tai siihen lihapukuun, mikä tämä meidän keho on lihapuku. Niin ja sitten kun sä voisit pelata muita pelejä, niin huomasit, että okei, on muita pelejä, on muita hahmoja ja niin edespäin. Mutta kun tämän planeetan teemaan kuuluu, että me ei muista entisiä elämiä ja niin edespäin, että tämä on ainut, ja sitten sanotaan, kun tämä loppuu, niin sit
sitten vaan kaikki Samu ei ole mitään, mutta ei ollut tätäkään enää mitään, niin totta kai sieltä voitaisiin lähteä. Niin tota, joka tapauksessa niin, eli reinkarnaatio, sielun kierto, ja se, että pum, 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 pum. Mulla on se kyky, että mä pystyn tuolla astraalissa tota, kokemaan sitten muiden kehojen kautta, eli mä pystyn menemään valkkinina tietyllä tavalla toisen, mun sielu pystyy menemään toisen ihmisen tai olennon kehoon. Se toisen ihmisen luvalla hetkittäiseksi sillä tavalla, että mä oon siinä kuskin paikalla ja se, sen ihmisen tai tyypin tietoisuus on, on niin kuin siirtyneenä taka-alalle. Eli se on niin kuin sen, se tietoisuus on niin kuin meditatiivisessa tilassa tai jossain unessa tietyllä tavalla ja sitten mä ohjaan sitä. Ja tota, se on yleensä silloin, kun nämä henkilöt on vetänyt jotain psykedeelejä. Eli ne on avannut sen portin siihen. Jonkinlaisia huumeita. Se tulee mulle aina selväksi siinä, kun mä oon näissä jutuissa. Niin kun mä menen tuonne astraaliin, eli mä menen nukkumaan. Ja sitten siellä välillä, sieltä välillä niin kun mä oon tuolla. Ja tota, sitten mä tutkailen sitä. Ja näitä tapahtuu myös maapallolla. Eli on ihmisiä esimerkiksi, jotka on niinku menettänyt muistinsa niin sanotusti. Eli sanotaan, että ne ei muista nimeään, ne ei tiedä, missä ne asuu, ne ei tiedä mitään, mistään mitään. Yhtä kiva on jossain. Nyt on semmoinen tilanne, anteeksi vaan, mutta onko tämä mun asunto vai onko tämä teidän asunto? Tiedätkö, että sä oot jossain bilessä ja sitten, onko tämä niinku mun asunto vai onko tämä teidän asunto? Sitten sä rupeat selvittämään, että ei ole. Mun täytyisi päästä nyt kotiin tästä, kun nämä bilet loppuu, niin että missä mä asun, voiko joku saattaa mut himaa? Tiedätkö, tulee selvitysvaisto siinä, tai se selvitys, että on niin kuin lämmin, tiedätkö, että se voi jäädä ulos kylmään. Niin se on se juttu. Niin toi on se teema mulla monesti, sit, niin kun mä oon jossain mun kehossa, niin, kun siinä ei tiedä, kuinka se kokemus kestää. Niin, mutta sitten siinä on tietyt protokollat, ja meidän kohta siihen, että mitä mulle näytettiin, millaisissa kehoissa mä nyt seikkailin valk-inina. Ja sitten siellä tuli myös tätä pelkoa, että onko nyt sitten joku possessoitu tai onko joku nyt saatanan vallassa. Koska sitten kun mä monesti sitten niissä mainitsen, että hei tätä kehoa ei nyt ei ohjaa tämä tyyppi, että tämän alkuperäinen ovista niin sanotusti, niin sitten se, ja totta kai se aiheuttaa jossain pelkoa. Ja tämmöinen niin kuin paholainen tai tämmöinen termi, niin se on myös niin kuin symbolina kollektiivina myös joillain muilla planeetoilla olemassa, vaikka se on tavallaan myös ihmisten keksintö, mutta joo, mitä mun pitäisi, niin, no tossa mä aika hyvin nyt pohjustin Valkin juttua, eli silloin kun ihminen on avannut sen portin, se on vetänyt vaikka psykedeelejä, niin siihen voi toinen henki tarttua, ja se, me ollaan henkiä, hei, sä oot henki, mä oon henki, niin tää ei ole pelkästään se mitä me voidaan ohjata, hei. Niin tää on se juttu, mitä me ruvetaan ymmärtämään. Ja mä haluan kertoa teille tästä. Ja siinä on tietysti protokollat tietysti, kun menee, ja nämä on hetkittäin, nämä saattaa kestää tunnin, pari tuntia se kokemus siinä niin kuin uniajassa, eli se saattaa olla 5 minuuttia tässä, jos mä menen vaikka vartin torkuille, niin saattaa siinä olla, että mä oon tehnyt 2 tunnin jutut, mutta se on mennyt tässä ajassa vartin. Te tiedätte, miten uniaika menee, se ei ole riippuvainen tästä ajasta, koska aikaa ei ole. No kuitenkin, taas nyt olin sitten, niitä oli muutamiakin. Ja tämä yksi oli, mä nyt kirjoitin tähän muutamia mustipanoja, niin semmoinen, että mä pelasin, se oli semmoinen kännykkäpeli, muistaakseni kännykkäpeli, ne on pystymuotoinen se näyttö, ja siinä mentiin semmoista, siinä on niinku ratikka, minkä sisässä, tai juna, minkä sisässä juokset, ja sitten se on osittain niinku tuhoutunut sivusta, ja siellä on erilaisia juttuja, sä voit mennä eteen ja taakse tai välisenä sivulle ja tälleen. Ja siis se henkilö oli pelannut sitä ja sitten se oli ilmeisesti vetänyt jotain psykedeellä tai jotain, tai muuten avannut sen portin ehkä luontaisestikin, mutta siinä vaiheessa mä en selvitellyt sitä, mutta sitten tuli semmoinen, että hei nyt hoida säätiäksi. Okei, no mä hoidan sitten niin kuin, siinä pelissä ja sitten mä löysin sieltä jonkun objektin. Et siinä on, se oli varmaan semmoinen niin bonuskenttä, että kun sä teet jonkun jutun, niin sitten sä pääset, siinä on, sun on 30 sekuntia tai 10 sekuntia aikaa tai jotain lyhyt aika niin etsiä sieltä jotain objekteja. Että sä voit juosta sitä junaa eteenpäin tai taaksepäin ja sitten älä vaan tipu sieltä sivulta, koska se on niinku räjähtänyt sieltä kylki aukeaa tälleen. Mä menin sitten siihen sivulle, että sieltä löytyi semmoinen
juttu, missä oli semmoinen, se oli semmoinen laatikko, minkä sai, eli vähän niin kuin Metakin se oli se laatikko, missä me piiloon, tiedätkö sä, samantyylinen objekti, ja sitten mä löysin jotain muuta objekteja, ja ilmeisesti se oli joku, jos mä oikein ymmärrän, se oli harvinainen objekti, että sitä porukka ei uskaltanut mennä, koska jos menee vähänkin sinne sivulle, niin ilmavirta kaappaa aina sinne ulos. Niin mutta siinä oli tietty kohta, mistä pystyy, ja sitä ei näy helposti, niin se oli yksi rare-objekti siihen sitten. Ja sitten, siis nämä on niinku tulkintoja siitä sen jälkeen, kun mä oon herännyt ja kanavoinut sinne, että mitäs nämä oli nämä jutut. Eli nämä on sitten vähän oma tulkinta myös ehkä. Sitten oli yksi objekti, mikä oli semmoinen ilmeisesti, että jos sen ottaa useamman kerran sille, niin kun siellä on niitä samoja objekteja. Sanotaan, että sulla on keilan, ja sä voit sitä keilaan heittää sitten jotain, sitten menettää yhden damaken. Ja sitten kun sä aina päästet ne unaan, niin sitten sä saat ne niin kuin vanhat objektit uudestaan, mutta ne on niitä samoja, niin niillä ei ole mitään niin kuin käytötarkoitusta, ja sitten uusilla on enemmän. Ja, mutta jos sen keilan kerää 3 kertaa, niin sitten silloinkin, sä kerät sen kerran, sille, se on niin kuin, joo, tämä vaan, tämä on perusobjekti, -1 damage, sä kerät toisesta, sulla on 2 niitä, ja ne molemmat toimii ihan samalla tavalla, -1 damage, niin sit sä ymmärrät, että ei siinä ole mitään niinku merkitystä. Mut sit jos sä kerät 3. kerran sen, niin sit vasta tulee se keila, mikä sit onkin todella hyödyllinen, ja sitä, niinku, sitä ei tiedä niinku moni. Ja sit on tarkoituksella tehty rare, semmonen salaisuus siinä pelissä, eli siitä menettää, sit, mä en tiedä sitä määrää, mutta sanotaan vaikka 100 damakea menettääkin siitä, eli se on yksi niin kuin hyödyllisin objekti siinä pelissä. Ja se on sen verran rare objekti, että sillä pelillä on paljon ostajia, ja paljon porukkaa, mikä pelaa sitä peliä. Ja sitten se on joku, mä puhutaan nyt maapallon rinnakkaistodellisuudesta tai jostain tässä niin kuin toisesta maailmasta, että peli ei ole niin kuin tässä meidän todellisuudessa. Anyways, niin siinä on se jännä juttu sitten, että se on niin rare käsittääkseni se objekti, että siitä ei saa edes puhua. Tai että kun sä saat sen objektiin, tai sä käytät sitä ja sä huomaat, että siitä menettääkin 100 damagea, niin sit sulla tulee sellainen ilmoitus. Ilmoitus siihen pelinäyttöön, minkä sä voit allekirjoittaa. Ja jos sä allekirjoitat, niin siitä saa joku 1000 rahaa, ja sitten saa jotain parin tonnin edestä jotain pelikuponkeja vielä siihen. Mut silloin sä sitoudut siihen, että sä et kerro siitä objektin voimasta, että muut ei saa tietää sitä objektia, että miten sen millainen se on, että se pysyy niin kuin sen salaisuutena se juttu. Eli se on niin rare, että ne pelivalmistajat on, niin kuin, siitä on tehty tarkoitus, että pelivalmistajat tiedostaa sen, ja ne on sitten valmiit niin kuin, maksaa. Ja se keila ei muutenkaan aina ilmesty siinä kerroilla, että se on ehkä 1/10, kun se muutenkin näkyy sieltä jotain. Mutta tolleen, että joo, siinä oli tämä yksi, eli mä nyt avustin tuossa, että sitä tuolla tavalla, ja sitten eli siinä on aina tavallaan myös noissa on teemana se, että kun ihmisillä on omia ongelmia, ja niillä on aina jokaisella oma persoona ja omat oletukset ja tälleen. Sanotaan, että perheessä on vaikka isovelellä ja pikkuvelellä riitaa. Niin sitten niillä on aina riitaa, ne ei ole tullut koskaan toimeen, ja ne on niin kuin aina ne on selvittämättömiä ongelmia. No sitten käykin tällainen, että tuleekin tämmöinen muistimenetyskeissi. Sielu meneekin taka-alalle, ja sitten siihen tuleekin toinen kuski. Ja kun silloin ei ole niitä... Tämä on se, mitä meidän tiede ei vielä tiedä, että se meillä sanotaan, että ne on täällä aivoissa, ne muistit. Ei ole. Vaikka sä voisit, millaisia laissa ei aivot, vaan radio, mitkä, se on vaan niin kuin laite, mikä toistaa niitä tajuksia. Että meidän keho pystyy toimimaan, ja pystytään ohjaamaan tätä kehoa ja muuta, mutta... Meidän tietoisuus vie muuten vettä sieltä bileistä, niin mitä mun piti sanoa, niin se on itse asiassa, ja sitten tästä on puhuttu mielestä, jos niinku DNAssa se juttu, mutta se on sielussa, tietoisuudessa. Joka tapauksessa ainakin tossa se vaikuttaa siltä, tai sit se muisti on jotenkin, mutta kuitenkin se on kytketty pois päältä silloin kun mä oon siinä, tai kun joku muu henki ottaa sen vastaan siinä tilassa. Niin siinä ei ole taitoa, niin sitten ainoastaan siinä on semmoinen kielellinen ymmärrys on. Eli semmoista perus, niin kuin se, että miten ohjataan sitä kielellinen ymmärrys on. Eli siellä on jonkinlainen aivoalue on kyllä päällä kytkettynä, mutta osa on niin kuin tavallaan sitten, jos katsotaan aivollisesti sitä, niin osa on sitten kytketty pois. No anyways. Niin sitten siinä pystyy sitten, mietin nyt, että sä oot se pikkuveli ja sitten ne on aina riidellyt ja sitten sä ootkin se pikkuveli jonkun toisen, niin sä oot jonkun toisen kehossa, tällainen joku pikkuveli. Sitten se tulee pärisee jotain, sitten hei.
onko sulla kaikki hyvin, että tuu tänne, että toi noin, että halataan, että onko sulla kaikki hyvin, että miksi sä oot noin vihainen, onko mä tehnyt jotain? Ja tiiäks, täällä sitten se avautuu, että eikö sä muista silloin 10 vuotta sitten, ja tällä ja näin. Ja sit, ai jaa, että mä pyydän anteeksi, mä oon ollut kyllä aika idiotti. Että mulle, sori, mulla on nyt oikeasti, mulla on mennyt kaikki muistia ja kaikki, voidaanko sä ottaa tyhjältä pohjalta? Sitten lähteekin pikkuhiljaa aukeaa niitä traumaa ja juttuja. Niin tollasia on käynyt läpi. Ja nyt mä kerron, mitä tossa sitten näytettiin. Eli oli toi pelijuttu. Sitten oli semmonen, että mä olin... Oli muutamia, mä en ihan kaikkia muista, että nämä ehkä kytketty osa vähän keskenään. Tää saattoi olla sitä sama juttu, mutta kuitenkin tässä oli lisää pelaamista sitten. Mutta sitten mä olin jossain huoneessa, missä oli muita tyyppejä. Ja sitten me pelattiin, niin oli se kultajuttu. Joo. Se oli jännä sellainen, siinä oli varmaan Veera sitten päässä tai muuta, mutta se piti niin kuin koota sellaisia objekteja eri värisistä jutuista, että sä pystyt laittamaan panssarit eri väriseksi, hahmo eri väriseksi, naama eri väriseksi, kypärä eri väriseksi ja niin edespäin. Sitten siinä oli niin kuin eri juttuja sitten, ja se ajatteli, että se hahmo olisi kultaa, mutta sitten ne kyynärpääpanssarit olisi niin kuin mustia ja jotkut tämmöiset. Mutta kun mä olin siinä, niin mä laitoin loputkin kultaiseksi, eli se oli täyskultainen. Ja se aktivoi sitten siinä pelissä, tämä oli tosiaan sellainen peli, missä pystyi rakentamaan se hahmo silleen, niin kuin, se oli vähän niin kuin näitä, mikä se on se, onko se Dungeons and Dragons vai mikä on, kun maalataan niitä pikkuukkoja, niin kuin fyysisiä ukkoja, ja sitten niitä laitetaan siihen peliin ja tälleen. Sitten niin semmoinen, mikä se on, semmoinen on niitä larppausjuttu, no kuitenkin, anyways. Tuossa oli vähän samantapainen, mutta ilmeisesti ne pystyi sitten kytkeä sinne niin kuin virtuaaliseen peliin, ja fyysiset objekt, mitkä oli rakennettu. No anyways, joo. Niin se aktivoi sitten semmoisen classin siihen, eli nämä on kaikki sellaisia, että niitä ei niinku, siinä peli ei kerro. Ja mä niin haluaisin tehdä pelejä, koska mulla on sama tyylisiä ideoita, yksi semmoinen peli, minkä mä haluaisin tehdä, niin siinä on semmoisia, että se peli ei kerro, sun pitää oppia vaan ne asiat, ja sitten sä saat siinä niitä niinku harvinaisia juttuja, ja sit siinä vähän niinku ihmiset sitten se keskenään rupeaa sitten kertoa, että miten sä saat tämmöisen, eli siinä on esimerkiksi marttyyrijuttu, jossa tarkoitat, että niinku siinä vampyyrihahmona, jos et, en kerro enempää, no. Anyways, mennään tähän. Niin, siinä se aktivoi semmoisen classin, kun mä olin ottanut ne kaikki kultaiset osat, että silloin sitten se hahmon luck nousee, ja se saa tietyin väleajoin rahaa aina. Eli se sisäinen valuutta, mitä siinä tarvitaan siinä pelissä, siinä pitää tietysti muitakin, se valuutta ei ole siinä tärkein, mutta se on aika isossa asemassa. Eli siinä voi pelata eri tavalla, sä voit pelata niin kuin vahvalla hahmolla, sä voit pelata hahmolla, mikä on niin kuin rikas tai tällä erilaisia kykyjä voimia. No anyways. Ja se oli semmoinen niin kuin joku Rooma-peli tyyliin semmoinen, että siinä oli niin kuin keihät ja miakat ja sitten se tuntui, että se olisi semmoista niin kuin keskiaikaa. Mikä aika tämä nyt oli, kun mun mennään sekaisin näin. Oliko se nyt keskiaikaa, miksi sitä kutsutaan, se, mikä se koodi sille nyt on. Kuitenkin se, missä oli nämä keisarin erot ja muuta, niin semmoinen kuitenkin. Siinä oli sen tyylistä juttu. Niin se aktivoi sen, että se saa kokea sitä valuuttaa niin kuin joku 200 kultaa vartin välein tai jotain, ja sitten se pystyy sillä sitten ostamaan eri juttuja tälleen. Mutta joo, anyways, niin autoin siinäkin sitten. Ja sitten oli tämmöinen peli, että me pelattiin porukassa jotain, ja mulla oli siinä ne omat kultaiset hahmot sitten, ja sitten mä olin sillä, että hei, sori, että mä en tiedä, miten tätä pelataan, että voidaanko me pelata jotain yksinkertaisempaa peliä nyt, että mä en nyt tässä tilassa tiedä, miten tätä pelataan, koska mä en voinut tietää, miten sitä pelataan. Se tietysti tiesi se tyyppi, sen kehon alkuperäinen, ottakaa huomioon, että mä olen enemmänkin siinä kuskina sen kehossa. Ja meillä on se näyttö edessä, me pelataan sitten porukalle. Ja sitten mulla olisi ne haamut siinä, ja sit mä niinku, tai ne kattoo, kun mä pelaan, tai joku, mikä se oli. No, että voidaanko pelata jotain yhdestä tai jotain niinku yksinkertaisempaa. Et pelataan jotain vanhempaa peliä, tai pelataan jotain autopeliä. Koska mä tiedän, että autopeli on helppo, että vasen oikea vai sitten kaasuttiä. Sehän on niin kuin yksinkertainen homma. No, sitten me pelattiin sitä vähän aikaa siinä. Ja sitten se oli, että oi vittu, nämä grafiikat on niin kuin pleikkari ykköset. Ei oikein inspoa tää. Sitten mä katsoin mun ohjeita. Niin, oikeasti, mun täytyy sanoa se, että tää on varmaan semmoinen fiilis, mitä on jollain niin kuin viimeksi ollut 2 tai 3 vuotiaana tai jotain. Siis 2-vuotiaana tai 3-vuotiaana tai tälleen. Kun näkee ensimmäistä kertaa jotain todella maagista, mikä on niinku, se on se, sitä kutsutaan novel
novel feeling. Se on niinku muun muassa psykedeleissä semmoinen tunne, kun sä aistit jotain uutta, mitä ei ole niinku koskaan aikaisemmin. Esimerkiksi näkee joku hologrammi tai jotain. Anyways, niin tuossa tota, oli se, että kun mä näin sen ohjelman, mä taisin, että nyt tämä ei ole niinku, tää ei ole niinku mun tietovarastus, tämä ei ole niinku planeetta maan niinku kartastoa tämä ohjaaja. Et se oli sellainen valkoinen erilainen, se oli niin semmoinen, siis se oli silti vähän niinku Xboxi pleikkari, että siinä oli niinku kaksi, siinä oli ne niinku pleikkari ohjelmassa on nämä, mä nyt näytän. Eli kun on nämä tämmöiset, niinku siinä oli nämä, mutta se oli vähän eri muotoinen ja vaikea kuvailla, mutta se oli valkoinen, sitten siinä meni joku punainen viiva ja sitten siinä luki no tossa ICU-2. Ja toi on muista hauska läppä, kun ICU-2 näen sinut myös. Toi on mun mielestä aika hyvä tuote trademerkki. ICU-2. Mä en tiedä, onko tosta ICU-1 myös, mutta tota, näen yhden, näen sinut myös. Joo. Niin se fiilis oli se, ja sitten siis se, siinä oli monta tunnetta samaan aikaan. Mä itkin, mä nauroin, mä olin haltioissani, mä vaan katsoin sitä osaa, että tämmöstä, nyt on tätä settiä, mä pystyn tämmöistä objektia pitää kädessäni, mikä ei ole, mitä mä en koskaan aikaisemmin pitänyt, mikä ei ole maapallolta, koska se on mun suurin inspiraatio, että just nämä muut planeetat ja muuta. Sitten mä tajusin tässä vaiheessa, että okei, nyt mä en ole maapallolla. Tai ainakin niin kuin jossain maapallon rinnakkaista todellisuudessa. Se vaan oli, niin, se oli aivan niin kuin maagista siinä vaiheessa. Se oli niin kuin, sit porukka kattoa, että se vaan niin kuin, meitsi itkee ja nauraa siellä, että käpertyy kasaan se ohjelma, kun sä katsot sitä silleen haltioon, niin kuin pikku lapsi. Toi oli niin kuin mahtava kokemus, ja tota, sit sen jälkeen tota, niin, plobattiin sieltä pois. Ja sitten siinä on aina tietyt jutut tietysti, että jos on jotain vaaratilanteita tai muuta, missä tarvitaan sitä alkuperäistä, niin tota, sitten se vaihtuu. Tai et, mä en esimerkiksi siinä voi niin kuin, lähteä hakkaa ketään muita tai tällaista. Et siinä on aina tietysti se turva, aivoissa on se turvakeskus, eli se selvitysvaihto ja muuta, niin se on aina ykkösen. Niin sehän tietysti, ja se ei tietysti olisi oikein tietysti myöskään tehdä mitään negatiivista, vaan pyritään positiivisesti tietysti vaikuttaa. Ja tutkimaan sitä, että okei, mikä tämä nyt on, missä mä oon. Ja sitten valitettavasti mun täytyy siellä kysyä, että anteeksi, että mä en tiedä, ketä mä oon, missä mä oon ja tota, mitkä on mun kengät. Eli mennään tähän seuraavaan sitten. Ja nyt mä mennään tänne näytön puolelle, mä näytän. Eli mä olin tässä joku vanhempi mies, olin tässä, ja tota, mä 50. Ainakin ne muut siinä ympärillä vähän sen ikästä. Tietysti mä en nähnyt itseäni, kun siinä ei ollut peiliä, mutta mä olin, että mä oon niin kuin samaa. Ja muut tuli sen visio niin yhteystäni vartaan. Ja mä oon niin 50. No nytkin vartaan tietysti, nyt mä oon 40. Tota, täytin 40 vähän aikaa sitten muuten. No enimmäisenä siinä mä olin tota 50 ja oli niin kuin eri hahmossa, eli mun tietos oli siinä. Ja sitten mä olin jossain niin kuin etsimässä just yöpaikkaa. Ja siinä oli vähän ongelma, koska että mistä mä saan sen yöpaikan, ja koska mä en tiedä, ketä mä oon. Ja tota, sitten mä oltiin vähän niin kuin, että voiko sä niin suksii vittuun täältä, että täällä ei ole sulle tilaa. Niin tota, semmoinen keissi ei ollut kauhean mukavaa porukkaa siellä, että mä en tiedä, oliko se henkilö sitten, senkin alkuperäinen omistaja, niin ohjannut sitä, niin kuin siis toiminut negatiivisesti heitä kohtaan sitä ennen, tai mikä keissi oli mahdollisesti, koska hän oli niin kuin huumeessa siinä, jossain psykeessä, tai niin kuin. Mutta tässä mä nyt kuvan sitä, että millainen se paikka oli, koska se on tässä nyt aika tärkeä elementti. Joo, aloitetaan ihan yksinkertaisesti. Eli tämä nyt ei ole ihan tarkas mittasuhteessa, mutta anyways. Mä haluan tuosta. Tota. Joo. No pistän vaikka valkoinen, koska mä en halua tuoda näkyä. Mä haluaisin ne rajat kehykset näkyä. Okei. Okay. Kuuluuko muuten ääni? Kuuluu. Okei, okay, hyvä katsoa tässä vaiheessa. All right, eli sitten joo. No.
sitä napaut silleen, että se on mittasuhteessa, tai niinku tämä muoto on tässä tärkeä, mutta mä kohta vähän sitten kerron, että mikä tämä homma. Oho. Come on, bro. Niin. Joo. Jotain tällaista. No anyways, tää ei oo tota ihan tarkkaan tartti ollakaan. Eli täällä on tämmösiä huoneita. Me nähdään tässä nyt tämmösiä huoneita. Ja sitten, no, tästä olisi varmaan parempi tää. Nämä on sitten oviaukkoja. Näin. Tämä on eteinen. Okei, se on vähän tuonne päin, mutta anyways. Eli tästä tullaan sisään. Tässä on kengät. Tämä on niin kuin eteinen, kaikki on tähän jättänyt kengät sitten. Ja sitten täällä on huoneita, niissä ei ole niin kuin ovea ollenkaan, että niissä on vain ne raamit, mistä tullaan sisään. Ja täällä on sitten kaikissa on, niin kuin, on sänky. Mä viedän nyt nopeasti, kun näillä väliin tuolla. Mä en tiedä, onko sitten tota... Mielestäni nämä oli niin kuin näissä ei ollut mitään. Voi olla, niihinkin pääsee, mutta... Anyways. Eli näistä pääsee aina sisään. Sisään tota, noihin ja niin päin. Mä olin täällä, niin kuin, täällä oli joku matto ja vähän pitempi matto. Ja ne kengät oli täällä päädyssä. Okei, mä oon sitten täällä ja mä oon niin kuin kattelen vähän tänne huoneisiin. Ja täällä on niin kuin, mä oon jossain täällä nyt sitten. Ja mä oon kattellut tänne. Täällä on menossa just joku äijä nukkumaan. Sitten se on vähän kärttyisenä. Täältä tulee se äijä tosi kärttyisenä tänne, että no niin, voiko sä nyt painua vittu, että ei täällä ole tilaa missään. Näissä oli kaikissa jo sängyissä, oli tyypit mennyt niin kuin tonne nukkumaan jo. Ja tota, nyt mä vähän kerron, mikä keissi nimi sitten. Okei, no, eli mä täällä katsellut, okei, tää on nyt vähän tämmönen mielenkiintoinen paikka, että tavallaan niin kuin hotellilta vaikuttaa, jos vertaa meidän meistoja. Mutta missä ei ole ovia, niin kuin karmeja. Siis niitä, sitä itse, niin kuin, tätä ei ole ollenkaan, mikä voisi sulkea. Niin kuin. Vaan tota, ainoastaan ne oven karmit on. Sieltä kaikki niin kuin, voi vapaasti mennä ja sieltä voi vapaasti tulla. Ja tota, tälleen, että sitten pidetään vaan, jos joku menee nyt vähän uhkaavasti, että hei, vaikka mä tulossa viereen nukkua, niin sitten saa turpaa. Niin sanotusti, että tämä on se meininki, tämmöinen vapaa yhteiskunta. Ja no tonne oli mennyt kattelemaan, sit se äijä tulee, että no niin, et sulla on sanottu, että nyt poistu täältä, että tota, nää ei oo niinku, nää on kaikki täynnä jo, että eikö sä nää nyt? Ja sit mä oon siinä, koska mä oon siinä nyt siinä kehossa, ja mulla ei oo mitään muistia siitä, niinku, että mä oon vaan se, mä tiedän vaan sen, mitä mä näen siinä. Ja sit mä sanoin, että okei, anteeksi, mutta nyt on sellainen tilanne, että et mä en nyt oikein ymmärrä, että mikä homma, että tota, voiko sä nyt vähän niinku neuvoma. Sitten se tulee niin kuin taluttaamaan sille vähän vihasti tänne näin, ja, että lähdetään nyt poispäin. Ja sitten mä oon siinä, tota, että anteeksi, mutta haluatko sä kuulla salaisuuden? Että pystytkö sä vastaanottaa informaatioon? Ja sitten hän oli, että joo. Ja sitten mä sanoin, että tota, tätä kehoa ei nyt ohjaa tämä alkuperäinen kuski, että täällä on uusi kuski paikalla, että tätä toinen henki ohjaa. Niin, sit se oli heti, että oletko saatanan valloissa. Eli se on tämmöinen, kun on vahvasti uskovainen tyyli, tai tämmöinen. Eli 3D-tason planeetta oli tämäkin selvästi. No kuitenkin, niin sit mä sanoin, että ei ole itse asiassa, että haluatko jutella Jeesukselle. Että yhteys on auki sinne päin, että jos haluat, niin tota, voidaan avata sekin, että kanavointi toimii.
niin tota, että tämä ei ole semmoinen homma nyt. Ja sitten se olikin aika haltiossa siinä, tai niin kuin meni vähän neutraalimmaksi, ja sitten se rupesi auttaa sitten mua tässä, että taluttaa poispäin, ja sitten mä ajattelin, että no mitkä on mun kengät? Ja sitten se tota, antaa niin kuin mulle kenkiä, ja sitten se oli tosi ristiriitainen tilanne, kun se näyttää mulle kengät, sitten mä oon ottamassa niitä, sitten älä ota niitä, sitten mä ajattelin, että no, miksi sä näytät mulle kengät, jos ne ei ole mun kengät? Että niin kuin ristiriitainen juttu, musta tuntuu, että se olisi halunnut vaan itse asiassa ne kengät, että se kusetti, mä tajusin vasta jälkeenpäin, kun se huomasi, että mä en, niin kuin, että mulla on ihan sama mitkä kengät, niin tosiaan näin. Ja ne kaikki kengät oli semmosia, tai kaikki paitsi yksi pari oli semmosia, mitä niin kuin, ei ole maapallolla. Eli ne oli semmosia, niin kuin, vähän kuin se ohjain, ehkä tämä on samaa planeettaa, että tuolla tykätään valkoisesta. Mä en tiedä, mitkä niinku kengät niinku olisi enimmäkseen tota tyyli, jos netistettiin jotkut Air Maxit, en mä tiedä. Mutta semmoista, ne on semmoisia futuristisen näköisiä valkoisia, missä on jotain punaisia pieniä logoja. Suuri osa semmoisia. Vähän niinku korkeammat varret oli niissä, ei mitään kauhean korkeita, mutta sille, että menee johonkin nilkkaan, missä kohtaa nilkkaan ne menee. No kuitenkin, niin ei minnekään polveasta, eikä mitään bootseja tämmöisiä. Ja sitten nämä yhdet kengät oli mustat nahkaset, semmoiset kuin armeijassa on ne, onko ne tota, ei kun ne on niinku boots, ei kun miksi niitä kutsutaan, maiharit, niin. Yhdet oli semmoiset maiharin näköiset, ne oli varmaan ne mun kengät, koska se tyyppi oli tuolla vähän erikoinen, kaikki muu oli muuta, niin se oli vähän niinku, tuolla ei ilmeisesti käytetä edes nahkaa hirveästi, se on niinku ehkä, en tiedä, mutta anyways, niin ne ei vaikuttanut, toi, ne oli ainut, mitkä vaikutti sen niinku kunnon nahkakengät, semmoiset, no anyways, niin. Ne oli ilmeisesti sitten niin kuin mun, tai siis tämän tyypin, ketä mä ohjasin, niin sen kengät. Mutta se oli sitten antamassa mulle muita kenkiä, eli ilmeisesti tuolla sitten se olisi varmaan laittanut mulle vaan tarkoituksella väärät kengät, se olisi saanut pöllittyä mun hienot kengät, tai hänen hienot kengät. Tässä on vähän vaikea sanoa, että kumpi tässä on nyt kyseessä, koska no, mä omistin sitä kehoa vähän aikaa, voidaan sanoa, mä ohjasin sitä. No anyway, se sitten loppui siinä, eli siinä tuli varmaan sitten se, että kun oli epäselvyys niistä kengistä, niin se, sitten se kuski tuli takaisin ja muutenkin se tilanne siitä poistumista, että mihin päästään pois. Mutta tämä jäi mietittyä mua, mä vähän karvoisin tätä lisää, niin eli tämä on sellainen planeetta, missä tosiaan ei ole omia asuntoja. Eli tämä voisi kutsua enemmän kommunistisessa planeetaksi. Tämä saakin ajattelee enemmän, jos mietitte tämmöistä. Että joka yö, kun te haluatte nukkumaan, niin te voitte mennä mihin, siellä on useita semmoisia keskuksia, niin sanottuja nukkumiskeskuksia, mihin te menette. Ja sinne vaan ovesta sisään ei ole mitään lukkoja, ja sitten voit päättää mihin menet. Jos katsotte, että on vapaa sänky, niin sinne voi mennä. Ja sitten siellä sitten jonkun työ on sitten aina siivota ne edespäin. Eli saa mennä mihin tahansa, siellä aina pääsee nukkumaan ja tälleen. Ei ole mitään lukkoja missään, ei ole mitään niin kuin tämmöisiä juttuja. Jos joku häiritsee, niin sitä vedetään turpaan. Kaikki odotetaan yhdessä. Ehkä siellä on sitten, totta kai muut tulee auttaa ja muuta. Jokainen voi ajaa sitä niin sanottua poliisin roolia, jos tarvitaan. Ja sitten ilmeisesti on sitten semmoisia keskuksia, mitkä on ruokakeskuksia. Eli siellä sitten on ruuat valmiina. Mä sen verran kanavasi ymmärsin sitä, että siellä ei itse tehdä ruokaa. Se on siellä vieras käsite. Samoin tavalla kuin oma asunto esimerkiksi on vieras käsite, niin se on siellä vieras käsite. Eli siellä tietyt henkilöt tai koneet tai jotain niin tekee sen ruoan. Se on niin kuin mielenkiintoista. Se kuulostaa helpolta planeetalta ja mukavalta planeetalta, mutta mä sanoin, että ei ole. Siellä se on todella tylsää, sanotaan näin. Siellä ei mitään tekemistä. Eli koska teille ei opeteta, miten ruokaa tehdään, te ette tiedä, miten ruokaa tehdään. Te ei kuulu edes tietää, koska tämä on niinku 15 minuutin kaupungin unelma. Te olette täydellisiä orjia. Teillä on semmoiset, niinku, te olette semmoisia orjia, niinku vankeja, minkä te ette näe omia kaltereitanne. Ja se on se tiedostamattomuus, mihin tässä planeetassa, mä puhun nyt te termillä, mutta mä en tarkoita tietenkään teitä, vaan näitä. Mutta voitte samaistua miettiä. Niin toi on vähän se, että kun on eri tapa opettaa ihmisiä sillä tavalla, että te, tai että
kun puhuin jostain, että sinä, niin tiedätkö, mä koitan päästä sitten vähän yli. Mä jossain vaiheessa opin tuon jutun, ja mä ymmärsin, että se ei ole kauhean järkevää ehkä, koska se vähän niin kuin, se voi triggeröidä ihmisiä, mutta anyways. No tässä on niin, eli siellä ei tehdä oikein mitään, siellä vaan niin kuin ollaan. Mutta samaan aikaan ollaan sen järjestelmän sisällä sitten, ja siinä jotenkin, että siellä on niin kuin, ja niin kuin menet vaan ruokapaikkaa, siellä on ruokaa, siellä voit sitten tavata muita ihmisiä kanssa täällä rajatusti, ja sitten on, valitset jonkun, mihin menet nukkumaan, ja tälleen. Mä en tiedä, onko siellä sitten, kai siellä jotain viihdekeskuksia aina se on, että siellä on jotain tekemistä kuitenkin. Mutta aika tylsä niin kuin planeetta olisi toi, tai paikka, että en tiedä, tuosta voi jotain niin kuin hyvääkin ottaa, jotain huonoa, mutta miettikää, että jos on tuommoinen mesta, että sä tiedät, että noi on niin kuin unipaikkoja, tiedät, että noi on ruokapaikkoja, ja sitten sä vaan niin kuin liikut siellä mestot toiseen, ja sitten jotkut koneet on tehnyt kaiken. Mikä sun tarkoitus siellä sitten on? No, ehkä elää siellä, vaikuttaa toisiin ja kommunikoida niiden kanssa ja tälleen, mutta se, että jos jokaisessa paikassa on vain yksi sänky, onko se jotain, missä olisi kaksoissänkyä esimerkiksi? Miten siellä pariudutaan, miten siellä, niin kuin, mä en nähnyt tuossa yhtään niin kuin naisia esimerkiksi, onko siellä, että sillä on erikseen miesten paikat, naisten paikat, vai voiko sinne, vai kerätyks miehet vaan yhteen. Siinäkin, kun mä pelasin sen, pelasin myös, niin nekin oli vaan miehiä. Vai onko tämä semmoinen yhteiskunta, että ei ole sukupuoli ollenkaan, että kaikki on vaan miehiä esimerkiksi, ja sitten nämä vaan jotenkin kloonataan jostain koneesta aina. En tiedä, mutta mä nyt yhdistin tässä, että nämä liittyisi toisensa, koska ne kengät oli samaa niin kuin semmoista valkoista futuristista teemaa kuin se ohjain. Eli mun näytettiin tästä klippejä, ja ilmeisesti mä olin sitten sama henkilö, ei mä olin kyllä siinä nuorempi, kun mä pelasin, ja tässä mä olin vanhempi. Eli, mutta siellä mun näytettiin tätä planeettaa selvästi, ja siinä vaiheessa tosiaan sitten, ei nyt mä muista, mitä tuo loppu, kun mä puhuin sitä, että kun sä kysyt, että niin kuin, ohjaaks nyt saatana tätä. Eli pelkoon perustuva mielestä ei ohjaa, että haluatko jutella Jeesukselle. Ja sitten mä kysyin, että anteeksi vaan, mutta mitkä ne mun kengät on, mikä mun nimi on, ketä mä olen. Ja sitten mä kysyin sitten suoraan, että mikä planeetta. Niin sitten tuli sellainen visualisaatio, että se niin kuin napsautti sen mielestä jotain, ja sitten se rupesi niin kuin piirtymään sen naaman eteen tuli semmoisia niinku eri planeettojen kuvia. Ja yksi muistutti niinku Jupiteria. Siinä ei muistaakseni ollut niitä renkaita. Mutta aika mielenkiintoista. Mä en tiedä, olisiko se ollut Mars esimerkiksi. Ei, en mä usko. Mutta kuitenkin tuommoisia, missä oli semmoista, niinku, siellä näkyy semmoista, niinku, no sellainen kuin Jupiterissa menee ne kiertäjät ja myrskyt siinä. En puhu niistä renkaista, vaan niistä, mikä siinä planeetalla menee, niin kuin pinnalla semmoiset. En tiedä sitten, oliko se vai mikä tarkoitus, mutta siinä se jotain se rupesi niin kuin arpoa se äijä nyt siinä, että siis kun siinä rupesi niin kuin pyörinä eri planeet vaihtumaan, ja sitten tuli se jossain vaiheessa. Vai oliko tarkoitettu, että mun tietoisuuteen annettiin nyt jotain tuossa, että on useita eri planeettoja, ja voi olla, että mä en tiedä sitä tiettyä planeettaa, että Jupiter nyt on lähinnä ehkä sitä. En tiedä. En usko, että Jupiterissa on elämää, nimittäin en ole kuullut, että siellä olisi niissä olosuhteissa. Ehkä jollain toisella niin kuin tasolla voi olla, toisessa ulottuvuudessa, missä se sitten on erilainen. Että se on taas yksi vastaus näihin, mutta tässä oli aika lailla tämä juttu nyt sitten, tämä kokemus Volkinina olosta, tai matkaajasta. Mä kutsun itseni matkaajaksi siinä, eli kun mä oon muiden kehoissa. Ja tuossakin, sit mä olin jossain ympäristössä, täytyy muistaa, mutta taisi olla tämä sama tyyppi, mikä oli sulla aikaisemmin mua, että oli jotkut bileet jossain, tai se oli joku porukka, jossa oli semmoiset niin bileet. Varmaan ennen tätä, kun piti poistua, niin oliko se täällä vai jossain toisessa paikkaan, niin siinä mä selvästi niin kuin tiedostin kuitenkin, että tässä nyt vaikuttaa niin kuin huumeen taustalla, että on joku psykedeli. Ja kun ne jutteli just siinä jostain, että mikä on niin kuin paras semmoinen, näytti jotain siinä jotain niin kuin juttuja, muistaakseni myös niin kuin jotain semmoisia, niin kuin, mitä ne on, huumetabletteja, semmoisia jotain.
Ja ne keskusteli siitä, että mikä niin kuin filosofisesti vaikuttaa eniten psyykkisesti, filosofisesti, mistä tulee filosofisesti olla, tai tämmöinen, mistä pystyy kokemaan niitä niin kuin etällä. Niin tota, siinä oli joku kaava juttu, missä ne sitten jutteli jotain. Tämän verran muistan siitä, että sitä käytiin läpi tuossa. Eli siinäkin tuli tietoiseksi se, niin kuin mä oon muissakin kokemuksissa epäillyt. Kaikissa se ei niin kuin selväksi tule, mutta monesti nämä ympärillä olevatkin ollut sen verran sekaisin, että mä huomannut. Välillä on aika väkivaltaisiakin tilanteita ollut, missä on sitten ollut, tai semmoista, niin kuin, ei ole mitään lyöntiä tapahtunut, mutta semmoista, että on todella arvaamatonta porukkaa ollut siinä ja tota, ympärillä, ja sitten on pitänyt lähteä poistumaan, ja on pyydetty niin kuin väkivallan uhalla poistumaan. Ja tälleen, ja sitten mä oon tietysti rauhallisesti hoitanut asian. Olen itse ollut siinä kuskin paikalla, ja en tiedä, miten tämä alkuperäinen kuski. Mutta siinä yhdessä tilanteessa, tämä nyt on aikaisempia kokemuksia, niin siinä kyllä sitten annoin sen, päästin kuskin takaisin hoitaa sitä tilannetta, että nyt mä en rupea niin kuin tässä kyllä babysittamaan sen enempää, että kyllä näiden pitää omat hommatkin hoitaa myös, että jos on itse hakeutunut tuommoiseen ympäristöön ja sekoilee siellä muuta, niin on myös sitä itse kyllä vastuussa jonkun verran, että mä kyllä autan siihen asti, kun mä pystyn, mutta sen enempää. Olisi kiva tiedostaa, onko teillä vastaavia unia tai tämmöisiä astraalimatkoja, missä te koette, että te olette jossain ihan muussa ympäristössä, missä te ette normaalisti ole, ja tota, että mahdollisesti olisitte jonkun toisen kehossa. Koska harvoinhan siellä, niin kuin, jos mä mietin mun normipäivää, niin harvoinhan aamuisin mä katson peiliin. Mutta harvoinhan tulee katsottua peiliin, että jos joku nyt kokisi tätä mun elämää tässä esimerkiksi, niin ei se näe niin kuin, ketä se on, niin se ei näe, että se on eri tyyppi tai muuta. Se ei, niin kuin, sillä ei ole vihjeitä siitä välttämättä. Ja sitten kun se upottautuu siihen juttuun, se vaan tekee asioita, niin tota, se ei välttämättä tiedosta sitten siinä, että se on niin kuin... Siis mä en tiedosta niissä kokemuksissa aina, mutta nyt kun mä oon tullut niistä tietoisemmaksi, että sitä ympäristöstä ja paikasta, että millaisia ne on, ja havaimaan niitä juttuja, ja sitten yhdessä junassa oli peili muun muassa, mä näin silloin, että mä olin iso musta mies. Ja niin kuin Mike Tysonin näköinen, ja todella samanlainen luonnekin. Mä itse asiassa kiinnostaisin, että onko Tysonilla tämmöinen, onko Tysonhan on myös niin kuin, tykkää psykedeleistä. Ja tämä oli ennen kuin mä oon tiennyt muuten, että Tyson tykkää psykedeleistä tämä juttu. No kuitenkin, tämä voidaan sitten, tästä olla monta mieltä, onko nyt sitten ollut Tyson, vai oliko se joku Tysonin tyylinen, vai oliko se toinen rinkkaistorjus tai jotain, mutta olin siellä junassa, ja tota, sitten mä katsoin itteeni peilistä, niin mä olin tumman musta. Ja sitten meni, joku tyyppi tuli juttelemaan mulle, että ketä saattaa jotain bla bla. Sitten mä sanoin, että tämä on iso, musta, vahva mies, joka kokee olemassa nössö, kun siellä oli sitä persoonaa hiukan taustalla. Mulla ei ollut se muisti tai mitään, mutta se persona. Sille, että iso, musta, vahva mies, mikä kokee olevansa pikku lapsi, jota ohjaa Vesa Eijälä Turusta. Semmoisen vastauksen heitin sille. Ja mä mietin, että siis toi oli niin, Tysonillahan on nimenomaan sellainen persoona. Se, miten se puhuu esimerkiksi. Ja silloin semmoinen väiskimä. Sillähän on semmoinen, silloin niin se sisäinen lapsi tulee sitä ilmi. Ja siellä se on niin vahvana. Silloin on jotain tapahtunut, mä en tiedä mikä se keissi. Ja tota, tästä olisi mielenkiintoista tietää enemmän myös, mutta... Ja osittain sen takia se varmaan on sitten ruvennut noin isoksi tuossa nyrkkeiluuralla ja muuta, että kun se kokee olevansa niin pieni vieläkin, se ei näe sitä omaa isouttaan, niin sen pitää koko ajan niin kuin kasvattaa sitä. Silloin on jotain tapahtunut. Ja tuossa oli yksi juttu, mä en tiedä nyt, no, on tavallaan aika henkilökohtainen juttu, niin kuin Tysonista. Mä en usko, hän on julkisuuden henkilö, ja tota, nämä on nyt näitä mun hörhöilyä tässä vaan, plus se, että tietoiskin tulee jo niin kuin laajenne mihinkään, mutta no mä sanon sen verran, että hänelle tultiin siinä kertomaan, tai jos tämä nyt on Ness Tyson, mutta siis tämä, on niin kuin, tämä oli niin se persona oli niin kuin sama, no anyways, niin tota, siellä juna-asemalla tultiin kertoa siellä, tämä joku hänen ystävä tuli vastaan sitten, että sulla on tämmöinen sairaus, mä en nyt kerro sitä sairausta tässä, suojelen sen verran hänen anonymiteettiä tässä asiassa, mutta että hänellä on tämmöinen sairaus, että mä sanoin sille, että miten sä täällä tuut julkisella paikalla kertomaan tätä asiaa? Niin kuin, että tämä on semmoinen, tämä on niin kuin yksityinen asia, että tätä ei niin kuin kuulu pärättää täällä niin kuin muiden kuulle. Ja tota, tämä oli se case.
Mutta oli hyvä, koska sitten, no sitten tästä matka jatkuu ja sitten mä en tiedä, onko niin kuin Tyson saanut itse tietää tätä, koska silloin kun mä oon kuskina, niin mä en tiedä, saako hän niitä kokemuksia itse sitten, että rekisteröityykö ne hänen muistikeskukseensa silloin nämä asiat. Ehkä osittain ei. Mä veikkaan, että nämä on vähän sellaista osittain meininkiä. Osa on tarkoitettu menevän muistista pois ja osa on tarkoitettu jäävän muistiin. Mä veikkaan, että toi ehkä oli tarkoitus semmoinen, mikä menee nimenomaan pois. Että se ei vaikuta hänen elämäänsä sillä tavalla sitten, jos pitää paikkansa. Kai hänelle joku lappu sitten kotiin on tullut ilmeisesti tai jotain. Mä en tiedä, onko hänellä joku edunvalvoja, mikä sitten hoitaa näitä asioita esimerkiksi. Että niinku, et hänelle ei tule vaikka laskuja kotiin tai mitään tärkeitä papereita. Että ne on jollain edunvalvojalla ja sitten ehkä tämä oli se edunvalvoja just. Niin ehkä hyvä sitten, ehkä hän on voinut jatkaa normaalia elämää, koska tämä on semmoinen tauti myös, mikä ei vaikuta hirveästi ihmisen elämään, eli se itse aina vaikuttaa. Ja sitten jos menee niihin hoitoihin, niin mä itse koen, että ne hoidot on semmoisia, mitkä lisää sitä taudin esiintyvyyttä. Ja se rappeuttaa kehoa todella vahvasti. Joku voi ehkä tässä päätellä siltä tautia, mutta mä en nyt sitä tässä kerro. Anyways, joo. Niin toi on siellä mielenkiintoista tietää, että pitääkö toi paikkansa, että koska sehän niinku sitten avaisi mullekin vähän sitä. Kiinnostaa tietää, että onko tämä nyt sitten tuotta vai ei niin sanotusti, ja sitten se, että onko se nyt tätä todellisuutta vai ei, koska jos se ei ole, niin sit mä, tai voin sanoa, että se on sitten toinen todellisuus, jos se ei ole tässä tapahtunut niin sanotusti. Voin uskotella itselleni vielä, että on totta. Anyways, ottakaa miten otatte. Mä en pyri vaikuttaa teidän mielipiteisiin, millä tavalla mua saa pitää ihan rahassa hörhönä, jos haluaa, tai näitä saa pitää unina, tai mutta mä kerron näistä, koska nämä on mulle mielenkiintoisia asioita, ja mä koen noissa sellaisia asioita, mitä mä en tällä planeetalla koe. Mä en tiedä teidän unista, mutta mulla on unet yleensä ihan normaaleja. Mä oon niissä vanhoissa asunnoissa, missä mä oon joskus asunut, mun äiti on niissä, isä on tällaista näin, ja sitten on niin kuin mä oon tuon täällä niin kuin käy läpi, eli semmoisia, mitä normaalisti käydäänkin. Silloin aivot käytiin tällaista työskentelyä ja latautuu ja muuta, niin se kuluu siihen. Mutta sitten on myös näitä visio-juttuja, astraali-juttuja, missä mä näen esimerkiksi tämmöisiä ohjelmia, mitä mä en ole koskaan nähnyt, ja se fiilis on semmoinen, että niin musta tuntuu, että noi on nimenomaan niitä astraalimatkoja ja visioita, visiounia. Mä kutsun nyt visio-unia, astraalimatkoja, missä me joka yö myös käydään tekemässä juttuja ja opiskelemassa ja tällä. Ja mun mielestä nämä on hienoja portteja opiskella tätä avaruusaikaa. Koska me ollaan menossa enemmän, että nämä taidot aktivoituu meissä. Meidän DNAssa aktivoituu nämä keskukset ja meidän entisten elämien. Jos me muistettaisiin meidän entisten elämät, niin meillä olisi ne taidot käytössä, tiedätkö? Jos mä olisin niin kuin entisessä elämässä ollut vaikka jatsmuusikko ja soittanut torvea, niin tiedätkö, mä voisin ottaa sen torven ja niin kuin ehkä menisi 5 minuuttia, niin mä olisin taas siinä, niin kuin, että mä saisin soittaa ne kaikki samat biisit ja tiedätkö tälleen. Eli sama, jos sä oot vaikka parikymppisenä soittanut, niin kuin opiskellut torvesoitoa ja soittanut 5 vuotta sitä, ja sit sä jätät sen vähän ja sit sä 40-vuotiaana rupeat uudestaan taas soittaa, niin siinä kestää vähän aikaa, mutta sä pääset sen nopeasti, sun ei tarvitse opiskella sitä uudestaan kokonaan. Niin mieti, jos meille tulee niin kuin tämä verho repeä tästä meidän kokemuksen maapallon 3D-matrixin ympäriltä, eli sit aukeakin ne muistot entisiä elämiä ja se, että ketä me oikeasti ollaan, että me ollaan oikeasti tämä sielu, mikä tämä tietoisuus on se, miten mä kuvaisin, mikä me oikeasti ollaan. Tämä on vaan mukana tässä matkalla hetkittäisesti tämän tietyn ajan 152 vuotta, mitä onkaan tässä. Että tämä on se homma. Niin. Luultavasti tulee kehittyä näin, että voidaan elää pitemmäksi aikaa, jos halutaan, ja saada tähän. Mutta joo. Tällaista. Tämä nyt oli tämmöinen valkkineihin liittyvä omakohtainen kokemus. Ne on aika mukavia seikkailuja, mä nautin näistä todella paljon. Ja jos teillä on jotain vastaavia, niin kirjoittakaa tuonne kommentteja, jos mielenkiintoista kuulla niistä. Ja tietysti Facebookissa saa laittaa viestiä myös, mä siellä lueskelen. Ja please, älkää laittako Facebookissa mulle linkkejä. Mua ei kiinnosta teidän videot, sori vaan. Ihan sama mitä linkkejä. Niitä on niin paljon joka puolella Telegramissa ja muualla, niin se, että mun Facebookin viestilaatikot tulee niistä täyteen semmoista, mitä mä en muutenkaan jaksa klikkailla auki,
on sitten biisejä tai on jotain tärkeitä linkkejä, niin älkää laittako niitä please, koska en mä niitä availe. Hyvin harvoja juttuja. Niistä yli puolet on semmoisia, mitkä mä oon jo aikaisemmin joko nähnyt tai on semmoisia tärkeitä, mitkä on tullut vastaan ja tiedostaa muutenkin. Ja osa on semmoisia, mitä mä ei kiinnosta. Varsinkin jos ei ole pohjustusta siinä, että miksi pitäisi katsoa ja muuta, niin älkää laittako sinne. Että laittakaa sinne Facebookin omalle seinälle, eli siellä näkee sinne ihmiset, ketkä näkee. Mutta omia kokemuksia saa ajakaa vapaasti. Niitä me mieluilleni kuuntelemme, jos olette kuvannut jonkun kuvan ja muuta, niin saatte laittaa videon. Tai olette ottanut kuvia ja kyselette multa, mitä mieltä mä oon niistä. Näitä on aika paljon laitettu ja niitä mä aina kuuntelen mielelläni. Ihan kaikista hörhöimmät kokemukset, kaikki saa jakaa. Ja mä en välttämättä usko kaikkiin, mutta mä voin sitä kertoa oman mielikuvani. Mä en tuomitse teitä millään tavalla ja on todella avoin olla. Ja sitten mielenkiinnolla siis niin kuin pyrin tutkimaan, että mä en sitä vaan, jos mä en usko johonkin, niin mä olisin, että mitä jos tämä olisinkin totta? Mitä jos mä en tiedäkään tarpeeksi? Mä lähden aina sillä tavalla tutkia, mä kysyn ehkä lisää ja otan selvää. Ja sitten monesti on huomannutkin, että okei, vaikka mä aluksi ehkä usko, niin kuin oli silleen, että okei, sitten mä huomaan, että okei, siellä on ehkä jotain tietopohjaa taustalla kuitenkin, ja että voin oppia lisää, ja se jätän vähän jutun ehkä auki jossain asiassa. Mutta mielellään ihan kaikista jutusta, varsinkin jos on näitä humanoidikontakteja, henkikontakteja, mitä tahansa, niin niistä haluan siis saada tietoa, ja jos teillä on kuvia videoita, niin niitäkin saa laittaa siellä. Tuolla videolla tosiaan tiedot sinne mun Facebookiinkin, no, muistaakseni on siellä, no, löytyy Vesa, kun laittaa tupavela, eli Vesa, ja sitten Äijälä ilman äänpistettä, eli Aijala. Eli Vesa, Aijala, tupavela, niin joo, sellaista. Ja muistakaa, että jos vedätte jotain tiettyjä psykereilejä, niin ne saattaa avata portteja siihen, että se kuski vaihtuu hetkeksi. Mutta siinä ei mikään satanus tule, että sitä on turha pelätä, eikä teitä possessoida. Se on teidän keho, ketään ei sitä voi ottaa haltuun ilman teidän oma lupaa. Ja jos rupeaa tapahtuu jotain liikaa asioita, niin se kuskeena palaa. Muistakaa se. Eli näissäkään ei tarvitse pelätä. Ja tietoisesti voi myös antaa, vaikka näyttää visuaalisesti asioita, että okei, nyt otan yhteyden Siriukseen ja mä katson tätä kuppia ja mä ajattelen, että ne näkee mun silmillä myös. Silleen, että ne on vähän siinä taustalla, sä oot itsekin ehkä vähän taustalla, tai sä niin kuin näet, mutta nekin näkee. Mutta sä oot kuitenkin hallinnossa. Ketään ei pysty. Ei ole semmoista olemassa kuin kehon possessaatio ilman, että on itse antanut siihen luvan ja on niin kuin, se on todella harvinaista. Sitä ei tarvitse pelätä. Ja mikään satanus ei voi niin kuin hallita näitä hommia millään tavalla. Se ei ole tämän planeetan ohjauksessa ollut enää pitkään aikaa muutenkaan. Tämä tietysti jotain negatiivisen ala-astraalin henkeä jonkin verran rällästää vielä, mutta niitä on aika hyvin puhdistettu myös. Koska meillä on menossa siihen uuteen aikaan, mä uskon sen vahvasti ja me nähdään sen, että se on niin kuin. Ja voidaan kehittää itseämme myös siihen, että jättäkää huumeet ja alkoholi pois, niin menee asiat eteenpäin sitten ja löydätte sen oman voimanne. Ja niilläkin on aikansa ja paikkansa psykedeillä, niillä voi avata portteja ja kokeilla. Olen itse aikoinaan kanavoin, niin sillä avannut, saanut mun henkioppaaseen sillä yhteyden ja muuta. Ja todistanut itselleni, että tämä toinen maailma on todellinen ja henget pystyy myös vaikuttamaan asioihin, mutta se vaatii sen oman uskon siihen. Ja silloin mä tosiaan pyysin, että näyttää mulle tiettyjä asioita, ja mä tiesin, että mun täytyy se uskoa sen 100%, että näin tapahtuu, ja silloin tapahtuu. Ja jos se ei usko, niin sitten ei tapahdu. Epäusko myös usko. Jos sä uskot, ei tapahdu, sä oot oikeassa. Jos sä uskot, tapahtuu, sä oot oikeassa. Jos sä uskot, että sä voitat lotossa, on se voitat lotossa. Mutta jos sä uskot, että sä voitat lotossa, mutta se on tosi epänäköistä, niin se on tosi epänäköistä todennäköistä, sä et voita. Eli jos sä lähdet manifestoimaan rahaa, niin lähde semmoista summista, mihin sä uskot aluksi. Mihin sun on helpompi uskoa. Ja sit sä voit kehittää sitä omaa uskovoimaa. Se on kaikista tärkein se. Tää kuulostaa niin kristilliset uskovoima. Mutta se ei ole se juttu, että tiedätkö sä uskovoimaa, että niinku Jeesuksia ja Jumala, okei. Sekin on. Se on vaan tämmöinen card holder. Eli jos sä uskot, että on suurempi voima, mikä antaa sulla asiaa, sä uskot tarpeeksi, että se auttaa, niin se on ihan ok. Silloin sä uskot siihen ulkopuoliseen, joka auttaa sua, ja sitten se manifestoi sulle sillä tavalla. Jos sä uskot siihen, että sä itse voit manifestoida, niin se manifestoituu sulle sillä tavalla. Me ilmennetään sitä samaa todellisuutta eri tavalla. Meissä kaikissa on se Jumalkipinä, ja se Jumala on kaikkeus.
Se on kaikki, mitä voi olla. Se on tämä pöytä ja se on energia, se on värähtely, se on ajatukset, se on tunteet, se on kaikkea. Se on kakkapökälä, se on aurinko, niin edespäin. Se on toiset ulottuvuudet, se on demonit, se on enkelit, se on henget, se on positiiviset olennot, se on negatiiviset olennot, se on Mars, se on Jupiter, se on kaikki. Turhaa pelätä sitä, niin kuin kirkkohan on opettanut meitä pelkää asioita, että me ei avattaisi portteja, että me ei löydettäisi sitä omaa voimaa, mikä oli Jeesuksella. Jeesushan oli löytänyt oma voimansa, se oli vaan se mestari, yksi mestari, joka oli avannut niin kuin oma voimansa, niin kuin Buddha ja muutkin. Ja sitähän Jeesus sanoi, että kaikki mitä hän voi tehdä, voitte tehdä ja enemmän. Siellä on monia juttuja, mä en nyt tässä mitään raamatulainauksia lue, mutta lukekaa se koko kirja. Etsikääpäs sieltä semmoisia kohtia, missä sanotaan ihmisen omasta henkisestä voimasta. Siellä on aika isoja asioita, aika isoja lupauksia. Luukkaan jossain kirjassa oli muutamia kohtia muista. Mä en ole itse vielä kaivellut niitä. Mä en tarvitse semmoisia raamattulainauksia. Mä tiedän, mun tieto on sisällä. Mutta jos sitä haluaa käyttää työkaluna tai on henkilö, joka käyttää sitä työkaluna, niin sitä voi käyttää. Siellä on, mutta sä voit ottaa myös suoran yhteyden Jumalan Jeesukseen. Ja monilla on myös se yhteys. Niin kuin Jesseen tai Mikaeliin niin kuin enkeli esimerkiksi. Ja sen kautta pystyy saamaan sit tietoa ja ne pystyy olemaan sun henkioppaana. Sitten sä voit ottaa itteensä yhteyden. Sä voit ottaa sun korkean vaihteen. Sä voit ottaa siriuslaisen yhteyden. Ei silloin väliä, kunhan sä, niin kuin sä, jos se informaatio auttaa sua, se on positiivista. Ja sulla on oma moraalikäsitys, oma etiikka käytössä, niin se on ihan sama, vaikka sä puhuisit satanukselle. Koska niin kuin, jos sä toimit itse moraalisesti eettisesti hyvin ja vaikutat sun ympäristöön positiivisesti, saat itse aina vastuussa. Ei ketään satanus eikä Jumala vastuu sun teosta. Eikä pysty. Ei ne ohjaa sua. Sä ohjaat itseäsi. Tämä on se homma just tässä asiassa. Niin silloin sä oot voittamaton. Kyllähän Jeesuskin jutteli satanuksen kanssa. Ja sehän koitti sitä sitten ohjalla jonnekin, että saat kaiken tämän, jos niin kuin luovutat. Mutta eihän se ei siellä niin kuin moraalisesti taipunut. Totta kai meillä tehdään niitä testejä, niin kuin negatiivinen puoli pelaa ja positiivinen puoli pelaa meidän kanssa. Ja se on myös, se kuuluu tähän, koska se kuuluu tähän matkaan. Se kuuluu se meidän moraalin etiikan kehitykseen ja siihen meidän oman luomisvoiman kehitykseen. Ei me pysty manifestoimaan asioita negatiivisuuden kautta esimerkiksi. Pelon kautta ei pysty manifestoimaan päinvastoin, sä menet enemmän umpeen, sä oot enemmän hallittavissa. Mutta rakkauden kautta sä pystyt manifestoimaan. Ja silloin pitää olla etiikkaa ja moraalikäytössä. Että sä voi niinku, en mä voi rakastaa sua silloin, kun mä lyön sua esimerkiksi. Niinku. Eli se toinen on masokisti ja se tykkää sit kivusta ja mä tiedän sen. Ja sit se on niinku meidän etiikan moraalin sisällisen homma. Silloin se voi toimia, mutta se on aika harvinaista. Ja sit jos mä rakastan jotain ja mä haluan opettaa sitä lyömisellä, niin ei se ole rakkautta. Tiedätkö? Jos mä haluan opettaa sillä vaikka, että väkivartaa väärin lyömällä, ja mä rakastan sitä, niin en mä pysty lyömään sille. Vaan silloin, kun mä rakastan, niin mä pystyn ottaa sen haliin, ja kaikki on hyvin, pudotaan pois ne traumat ja tälleen, että ei olekaan mitään. Okei, isä, sun isä teki sulle lapsena sellaisia asioita, mitä kenenkään vanhempi ei pitäisi tehdä, ja ymmärrätkö, että toi ei ole oikein. Se ei koskaan ollut oikein, se ei ollut sua kohtaan oikein, ja se ei ole ketään kohtaan oikein, ja mä oon hyvin pahoillani siitä, ja se, että nyt sulla on valinta, että haluatko sä toimia samalla tavalla, kun sä tiedät, että se ei ole oikein, vai haluatko sä antaa sille anteeksi, koska hänellekin on tehty samalla tavalla. Hän on ollut heikompi ja hän on joutunut kokea asioita. Niin, jos sä pystyt antaa anteeksi ja pystyt asettautumaan vähänkin siihen näkökulmaan, että miksi hän teki niin. Ja hän ei ollut saanut hyvä kasvatusta, hän ei tiennyt muusta, hän oli heikko. Hän oli ehkä alkoholista ja muuta. Niin se energia ei ollut hänestä tarpeeksi. Kun sä tiedostat sen energian, mikä hänessä on, ja pystyt edes kokea sitä, ottaa sen kokemuksen sillä niin kuin tuntee sitä. Mä tiedän, että se on vaikea tehdä. Mutta pystyt hyväksyä sen, taistaa sitä energiaa vastaavaa autoa. Että se on se viha ja tuska ja heikkouden tunne ja sit sanonut sulle, että sä et ole mitään, susta ei tule mitään. Niinpä. Koska se ei nähnyt itsessään sitä energiaa.
se ei olekaan henkilökohtaista. Sitten sä ymmärrät sen, että hänellä oli vaikeaa olla. Ja tämä viesti on selvästi jollekin. Ja mä tiedän, että tämmöisiä ihmisiä usein, että kenellä on tämmöisiä kokemuksia. Tämä on myöskään yksinäiskokemus. Niin niin. Ja sitten kun sä voit antaa anteeksi ja ymmärtää, että sun kohdalla se ei jatku, sä voit kasvattaa, jos sä edes haluat lapsia, niin voit kasvattaa sit niistä ne paremmin. Koska sä tiedät ton energian, että mikä se oli heikkous, ja sä tiedät sen ja sä tunnet sen, niin sä voit valita, jos mä tunnen tämän energian, niin silloin mä tiedän sen vastakohdan myös, koska mä tiedän, mitä mä en halua. Mä tunnen tämän, niin miltä tuntuu tämän vastakohta, saman nimeä sen. Mikä on heikkoinen masennuksen vastakohta? Missä tuntuu? Muissa on niin kuin vahvuus ja rakkaus. Mä tiedän, että mä oon aika boss. Mä tiedän, että mä oon boss. Ja se ei ole mikään kirjeenkoodi, vaan se on sisäinen olotila. Ja se mä oon näyttänyt itselleni nyt. Ja eilen oli niin hieno päivä käydä noissa bileissä ja tanssia siellä ja työstää itseään, omia ajatuksia ja sitten niin kuin päästä enemmän siihen flow-tilaan. Se on hieno se flow-tila, kun on siinä ja sitten sillä, että ei niin kuin väliin miettiä, mitä muut ajattelee, mutta sitten samaan, että ei mua kiinnosta. Ei mua kiinnosta, mitä muut ajattelee. Sillä, että mä tanssin näin. Musta tuntuu, että toi kattoo mua, että ton mielestä mulla tulee välillä sellainen fiilis, mä en tiedä, onko mä oikeasti näin telepaattinen vai onko nämä mun omi juttu, mutta sillä ei ole väliä, mutta en nimessä. Nyt mä itse asiassa sain itseäni auki, nyt mä sain sitä auki sitä energiaa, mikä mulla oli, okei, nyt mä tiedostan sen. Eli jos mä tanssin esimerkiksi siellä, että mulla on erilaisia liikkejä, niin kuin tälle, että mulla lähtee kädet nousee näin, sitten lähtee laskemaan, sitten välillä yksi käsi, välillä toinen käsi, sitten välillä tämä esimerkiksi, tulee joku haihetti, niin välillä näin. Eli kädet on mulla aika paljon mukana myös, jalat tietysti myös, mutta anyway, sitten mulla tulee esimerkiksi tämä näin, niin mä rupean miettimään, että ei vittu, näytäks mä vammaiselta, kun mulla on tällainen. Näytäks mä vammaiselta. Niin ehkä sieltä on joku sivusilmä kattonut ja sitten ehkä mä tunnen sen energiaa, tai ehkä mä vaan keksin omassa päässäni, kun joku kattoo, niin että et se ajattelee näin. Sillä ei ole mitään välikummi se on, koska aina kiva fuck. Ja mä niin kuin löysin noissa asioissa, että en mä enää niin kuin takerru siihen, että okei. Koska aikaisemmin mulla oli niin kuin nuorempana, sillä käännissä varsinkin, niin mä olin tällä, että mä niin kuin näin. Niin arvan tämä sitten. Okei, mä vaikutan, nyt mä muutan tätä. Eli reaktio on moodissa koko ajan. Ja nyt mulla on silleen, että okei, mä voisin vähän muuttaakin. Ja sitten mä teen sen omien ehdolle. Eli mä teen vähän aikaa vielä. No nyt mä muutan sen, kun mä oon kuitenkin tuin muuttaa. Niin mä voin loputtomia vetää tätä. Tai mä muutan heti. Tai tälleen, niin kuin, mä menen siinä flow-tilassa. Mutta se, että aikaisemmin oli sillä tavalla, että jos mä en heti muuttanut, niin mun tuntuu, että mä alistuin, että mä hävisin tämän pelin, tiedäksä, että mä olin heikompi. Vaikka mä olin vahvempi, että mä jatkoin sitä, niin kuin, että mun piti näyttää. Se oli myös se näyttöhalu, että mä haluan näyttää nyt, että mä todellakin olen oma itteni, kun mä jatkan. Että nyt ei, tiiäksä, nyt mulla on se, että en mä niin kuin laske numeroissa enää. Jos mä näytän omien ajatusteni, omissa tunteissani, ajattelen, että näytän ehkä jonkun mielestä vammaiselta, mä en tiedä, pitääkö siis vaikka niin anyways, niin ehkä mä oon teille, niin mutta se tunne tulee, niin sitten se vaan tulee. Okei, okay, joo, mä sitten näytän. Okay. Enkä takeru enää siihen. En tee sitten mitään tarinaa, en tee sitten mitään laskukaavaa, en tee sitten mitään, että pitäisi olla tai ei pitäisi olla. Muutanko vai enkä muuta. Et se on niinku, se tulee sitten välillä se, että okei, okay, nyt mä muutan sitä. Ja sitten mä oon, okei, okay, mä muutin. En mä sitä tulkitse enempää, en jää siihen velloma. En taistele sitä energiaa vastaan myöskään. Ne tulee. Mutta sitten ne tulee nyt paljon pienempänä se nuo energiat. Sellainen hienovarsemmin väline on se todella taustalla. Ja se energia ei ole enää semmoista niin kuin vahvaa negatiivista, vaan se on enemmän semmoista niin kuin moro, hei, tälleen. Ihanasti tässä on edistytty, että tämä selvinpäin olo kyllä auttaa tuossa. Ja oho, nyt meni tunnin videoksi. Kiitos kun katsoitte. Ja tässä oli toivottavasti vinkkejä.
vinkkejä nyt ihmisillä ainakin joillekin sitten, ja myös sitten saitte mun kokemuksia noista 5T-jutuista. Etsi varmaan keittää tässä nyt iltateet, ja tässä varmaan safkatakin jotain ja niin edespäin. Mukava ilta teille, ja nähdään ehkä jossain bileissä. Se on morjens.